tässä Minecraft-seikkailussa. No mitä tapahtuu? Apua! Ai! No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta pelivideota. Tänään taas pelataan rakasta Minecraft-peliä virtuaalisessa todellisuudessa sen kunniaksi, että 17.5. perjantaina on Minecraftin 10-vuotissynttärit. Wup wup, bileet! Tää peli on antanut mun ja monen muun ihmisen elämään erittäin paljon hyvää, joten eiköhän hypätä saman tien meidän rantamökkiin meren rannalla. Onks mun kädet oikein päin? Näyttäis olevan. No niin, täällä taas ollaan. Ai että saman tien iskee kylmät väreet. Mulla on ollut niin ikävä tätä paikkaa. Mä oon tässä pikkasen pelannut välissä. Hetkonen, mikä ihme tää on? Onks tää pumpkin? Näin mä oikein. Eat me! Okei. Okay. Ups, väärä näppäin. No mitä tapahtuu? Apua! Mitä? Mitä ihmettä? Itse mä oikeesti... Mun sydän meinas pysähtyä. Mitä tapahtuu? Oh my god, jos tää tulee olemaan tällaista koko jakson ajan, niin... Mä en selvi hengissä, mun sydän pysähtyy. Mikä se oli? Mistä mä oon edes saanut tommosen? Okei, okay, Roni, rauhoitu. Muista, sä oot 25, tää on Minecraft, ei hätää. Tosiaan, niin kuin näette, niin tässä on vähän tullut muutoksia mun asuntoon. Mä laitoin enemmän näitä laseja, että nähdään ympärille, mikä meininki siellä oikein on. Ja mä oon myös tehnyt sängyn, ettei tarvi yöllä ootella, että tulee päivä. Mennään samantien nukkumaan. Noin, nyt on taas päivä. Löistävää. Ja nyt jos mä kuolen, niin mä spavnaan tohon, joten ei oo senkään suhteen hätää. Tuolla jossain muuten näkyy jotain alpakoita. Okei, Roni, keskity. Nyt mä näytän teille vähän juttui. Mä oon tehnyt tänne chestin, otetaan sieltä 2 lankaa. Mä hakkasin muutaman spiderin, että saatiin nämä langat. Koska viime jaksossa mä sanoinkin teille, että mä haluaisin tehdä ongen, jos se tehdään näin. Yes, tehdään. Koska mä rakastan kalastamista ja mä en oo pitkään aikaan päässyt kalastamaan, niin nyt mä onneksi pääsen. Ainakin melkein sama asia tää on, kun oikea elämä. Mitäs tää heittää? Vitsi, tää on jännää! Mistä mä tiedän, että onko siellä jotain? Vitsi, kun ton kalan sais tosta noin. Nyt! Sieltä tulee! Ho! Yes! Mikä kala se oli? Mä sain kirjan! Enchantment book. Vedetään vielä toinen kala vedestä. Tai no, eihän toi ollut edes kala. Ui, sieltä taas tulee. Taas kirja. Okei, se ehkä olekaan niin harvinainen. Mitä himputti enchantment bookkeja mä saan? Mä haluan kalaa! Se tunne, kun oot kalas, ja saat pelkästään kirjoja. Kala, kala, kala. Anna tulla vaan. Sieltä taas tulee niu. Ja kirja. Ei, kun nyt tuli joku potion. Siis, yrittääks Minecraft kertoa, että nykyään meri on niin saastunut, että siellä ei ole yhtään kalaa, siellä on vaan kaikkea turhaa kamaa, kuten vaikka vesipullo. Tyyli oikeesti yrittää sanoa. Kala, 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 vitsi täällä. No, nyt joku kala. Yes, kiitos. Kuka olet? Rav Cod. Mä en edes tiedä, mikä on Cod. Kommentoikaa kommenteissa, että mikä on Cod. Mitäs mä nyt oikein teen? Siellä olisi niitä alpakoita. Käydään katsoa niitä. Otetaan noin shearsit mukaan, jos mä voisin tehdä vaikka alpakkapaidan. Okei, mä käyn ensin vähän vetää kaloi dunkkuun. Blup, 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 blup. Siitä saatte kalat! Vitsi, mä oon kuin delfiini täällä. Blup, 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 blup. Hui, mitä tapahtuu? Ai niin. Mä luulin, että joku kala... Oi, mitä taas mä kuolen? Hengitä, hyvä mies, hengitä! Mä luulin eka, että joku kala puras mua jalkaan tai jotain, mutta se olikin vaan happi. Porukka myös kommentoi, että nykyään tuolla veden alla on zombeja. Koska miksi ei? Kaiken näköistä ne Minecraft-tyypit keksii. Okei, moikka alpakat! Hetkone. Vitsi, mikä huuto! Aluks turpaas? Okei, näistä ei voi ottaa mitään villaa. Epäaito peli. Mitä näille alpakoille sit voi oikein tehdä ja minkä takia niitä on näin paljon täällä? Herra jestas. Sori possu, te maistutte hyvältä. Otetaan nyt teistä tämmösiä, kun kerran mulla on mahdollisuus siihen. Vitsi, mua nyt ärsyttää, kun mä en tiedä mitä noilla alpakoilla voi oikein tehdä. Niitä on yhtäkkiä tullut jostain ihan hirveä määrä, mutta mä en tiedä mitä näille voi tehdä. Voinko mä ottaa näiltä pois, turkkia?
Ei ne vaan huutaa. Okei, entä jos mä nyt yhden teistä niinku pilkon tällä mun miakalla? Hermostutteko te kaikki ja hyökkäätte kimppuun? Sovitaanko niin, että ette? Okei, selvä. Ai, mitä se lyö mua takas? Siitä ei tippunut mitään. Alpakoissa ei oo näemmä lihaa. No, tulihan sekin selvitettyä. Okay. Toi kattoo mua kyllä aika vihaisesti. Sä tapoit mun ystävän. Ehkä näillä voi ratsastaa tai jotain. Mä oon vetänyt alpakka-agilitia, niin ehkä sitäkin pystyis tehdä. Noni! Ei se mitään oo, kun en mä saa ottaa syyli. Mitäs siellä on? Taitaa olla Spiderin silmät, jotka välähtelee. Oi vitsi, tuolla on skeletoneita! Oot siellä kuin luolamies, hä? Et sä osu muuhun, kun mä oon niin sukkela. Kato nyt! Kato nyt! Täljävällä on niin nopeet jalat, et sä et vaan osu. Sä et vaan osu. Ootas, mä tuun. Mä hyökkään sun kimppu. Ai! Mä hyökkään sun kimppuun. Mitäs nyt teet? Mitäs nyt teet? Mitäs nyt teet? Okei, pakoon. Alpakat, pelastakaa mut! Ei, nyt tulee jo yö. Mun pitää päästä takas kotiin. Moikka, skeletonit! Turvaan. Ja nukutaan hetki. Seuraavana Minecraft-päivänä. Mä oon kuullut, että täällä jossain mun maineissa lähellä olisi joku luolasto tai joku semmonen. Jotain zombien ääniä on ainakin kuulunut. Mihin suuntaan mä katon? Totta kai väärään suuntaan. Se on niin kiva katsoa Ronisoa, kun sun selkä vaan näkyy. No en mä pääse tonne onkaloon millään muulla tavalla kuin, että mä katon väärään suuntaan. No ehkä jos mä alan hakkaa vaikka tähän suuntaan, niin sit mä en kato. Kuuletteko te ton? Tässä on lähellä joku onkalo. Musta tuntuu, että se on tossa suunnassa. Siis tässä on nykyään joku kilpikin ja kaikkea. Pitäisiköhän mun oikeesti katsoa joku tutoriaali tai jotain? Ääni kovenee. Aletaan varmaan olemaan lähellä. Vai onko se yläpuolella? Vai alapuolella? Mitäköhän ne on tehnyt aikanaan ton zombiäänen? Se on kyllä onnistunut sen tekemisessä. Se on aika pelottava. Kyllä nyt vasemmassa korvassa. Se on niinku tän seinän takana. Vitsi, jos täällä on joku spawneri. Mikä blokki toi ees on? Lukeeks tässä mitä tää on? Graniittia. Okei. Okay. Ei, siellä se on se luolasto. Nyt se löytyy. Okei, okay, zombi. Mä näen sut. Sä näet mut. Mut sä et pääse mun kimppuun. Hahaa. Vitsi, mä oon niin paljon fiksumpi kuin Minecraft. Zombi. Okei, minkäs kokonen tää on? Tää jatkuu jokin verran! Oi vitsi! Pako. Kulman taakse, piiloon. Mun pitää tyhjentää toi paikka. Mulla ei voi olla näin lähellä kotiin tämmönen luolasto, missä on vihollisia. Sit mennään. Ja sä et voi vaan muuta kuin mennä lähelle. Siitä. Ei vitsi! Miekka. Sivuttaisliikkeet se ampuu ohi. Ei se kyllä ammu hirveesti ohi! Mitä mä nyt teen? Mä oon näin lähellä! Miksä se menetä? 2 HP. Siis skeletonit! Niillä on jotain aimhäkkejä. Aimbottei. Okei, tää jatkuu. Oi! Pakoon! Rakenna. Yes! Ei, älä lähde pois! Ei, se tulee vieläkin! Nyt! Pysähdyt hetkeksi! Pysähdy, mä sanon! No niin, kiitos. Nyt kun sä oot siinä, niin mä voin täältä hakkaa sut näin. No niin, vitsi, mä oon hiestä märkä. Tää on ihan liian pelottavaa. Vähän pitää olla valmis liikkua taaksepäin, jos tulee lähelle, niin sit mä pystyn lyödä sitä. Täällä on joku toinenkin. Okei, toinen. Oh my god, täällä on joku spawneri. No niin, nyt se jäi ehkä jumiin, ei jäänytkään. No, tulla vaan. Anna tulla. Okei, älä annakaan tulla vielä. Joo. Sit mennään. Onks täällä spawneria? Kuinka pitkä vitsi toi oli joku
lepakko. Onko tässä nykyään lepakkoikin tässä pelissä? Oi vitsi, mene muualle! Jaha, noin lepakot ei tarvitsekaan tehdä mitään. Tuolla jatkuu joku paikka. Mennään vielä laittaa sinne valot. Paitsi, että mulla on yksi torchi. No, mennään silti. Oi! Okei, nyt tää mainaaminen loppu. Mitsi lähtee kotiin. Hyvästi, lepakot, hyvästi, kaikki viholliset. Siis mä oon varmaan pelannut joku 20 minuuttia ja tää on ollut niin intense tää pelisessio, että on tää Minecraft kyllä mielenkiintoinen peli, ei voi muuta sanoa. Jippii, uusi päivä, kaikilla on kivaa. Heitetään chestiin kaikki, mitä mä oon tässä saanut, eli siis pelkkiä luita ja zombin lihaa näin mä. Ironit tonne paistumaan ja sieltä vähän lihaa talteen. Käydään tähän loppuun vielä vähän seikkailemassa, koska nyt mä en enää tonne maan alle ainakaan enää mene. Mitäs mä oikein saan ruokaa? Mun pitäisi tehdä jonkinnäköinen farmi itselleni käyntiin. Heippa alpakat! Täällä olisi myös vähän lehmiä, niitäkin voisi alkaa kasvattaa, mutta mä en haluaisi syödä lehmiä. Tuolla on pumpkin, saiskohan siitä jonkun pumpkin seedin? Kyllä mä ruokaa itselleni keksin, siitä mä olen varma. Oho, täällä on vaikka kuin monta. Wow. Jotain porukka kommentoi, että niistä kilpikonnista saisi munia ja sit niistä munista voisi kasvattaa kilpikonnia ja sit voisi jotenkin saada jonkun maskin, että pystyy hengittämään veden alla. Voi, kattokaa tota kilpikonnaa, se on niin söpö. Heippa, kaveri. Minnes matka? Ai, sä käännyt taas sinne. Okei. Okay. Niin, ja nykyään täällä on kuulemma jotain aarrekarttojakin. Kivaa lisäystä, ettei ole pelkästään sitä perus Minecraftia. Siis tää lammas on varmaan tän lammasperheen musta lammas. Okei, tuolla on toinenkin. Oho, anteeksi, ei pitänyt lyödä. Toi oli kyllä sen verran surkea vitsi, että pitää mennä varmaan hukuttautua tonne veden alle. Kiitos munista. Plop, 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 plop. Mutta kuulkaas katsojat, nyt taitaa olla semmonen juttu, että tää video oli tässä näin. Mä en oikein tiedä, mitä seuraavaksi tekis, joten kommentoikaa alas, että mitä te haluaisitte nähdä, että mä teen täällä Minecraftin maailmassa. Tai no, tuuks me tekemään vielä Minecraft-videoita? Sanotaan vaikka taas niin, että jos tää video saa 15 000 tykkäystä, niin tehdään sitten lisää. Tehdään niin kauan, että te ette enää tykkää näistä. Kiitoksia paljon, että katsoit tätä videoa. Mun nimi on Rodibak. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro! Mwah! Minecraft-suukko. Mwah! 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 Cringe.